Me kerrotaan teille bluesmies Jönssonin tarina, kuinka hän matkustaa maalta kaupunkiin. Matkan varrella kuullaan, miltä höyryynä kuulostaa huuliharpulla esitettynä ja minkälainen eläin mahtaa olla kissakala. Mulla oli skuutti, se hyvin rullas näin, mut se rullas liian lujaa. Mä menin seinää päin. Kävelen, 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 kävelen. Ei oo mulla skuutti, siksi jalkaisin mä astelen. Vasaralla naulaan, YKK, sahalla saha, joo joo joo, myllyllä jauhan, nelvikuu, heippa kaikki. Hei hei, bluesmies Jönsson kiittää. Kiitos paljon. Kiitos paljon mukavasta konsertista. Kiitoksia. Moi moi. Moi.